Tervetuloa talvisotaan videosarjan pariin. Sarjassa käydään läpi talvisotaa lyhyesti päivä päivältä. Mikäli jostakin tapahtumasta kiinnostaisi nähdä kattavampikin video, niin kirjoita kommenttikenttään, niin katson, saisinko materiaalia kasaan videon verran. Uusi video tähän sarjaan tulee maanantaisin ja keskiviikkoisin. Joka päivä on omalla videollaan. Ja päivän videon ollessa lyhyt, julkaisin samana päivänä kaksi videota kahdesta eri päivästä. Ensimmäinen video tulee kello 16 ja toinen kello 18. Suomessa venäläiset jatkavat tiedusteluhyökkäyksiä, joiden epäillään johtavan suurhyökkäykseen. Puna-armeija selvittää suomalaisten linjoista heikkoja kohtia eri lohkoilla. Niille suunnatuilla voimakkailla tykistökeskityksillä ja hyökkäyksillä. Kaikki hyökkäykset saadaan torjuttua. Generaalimajuri Wallenius ottaa komentonsa Lapin ryhmän. Hietaniemen sankari hautaus maahan haudataan 5 ensimmäistä sankarivainajaa. Niin perustetaan yksityinen keskusjärjestö, Pohjoismaisen avun Suomen keskus. Se organisoi suomalaisten lasten siirtoa Ruotsiin. Ensimmäinen lapsilaiva saapuu Tukholmaan. Evakuidut ovat pääasiassa alle 12-vuotiaita ja äidit saavat seurata vain alle 3-vuotiaita tai sairaita lapsia. Suomalaiset epäröivät aluksi lapsien lähettämistä, mutta tilanne muuttuu, kun Marsalkka Mannerheim ja Mannerheimin lastensuojeluliitto antavat moraalisen tukensa lasten siirroille. Roomasta Moskovaan poistuneen Neuvostoliiton suurlähettilään maasta poistumisen epäillään olevan vastalause Suomen puolesta järjestetylle mielenosoitukselle. Yhdysvaltain hallitus ei anna luottoa Suomelle sotatarvikkeiden ostoon. Osasto A hyökkäys Ilomantsissa epäonnistuu, mutta hyökkäys päätetään uusia, sillä Talvelan esikunnassa uskotaan edellisen päivän yrityksen järkyttävän vihollista siten, että uusi hyökkäys irroittaa sen asemistaan. Pohjoisesta etenevän pataljoonan hyökkäys keskeytetään. Laatokan Karjalassa 4. armeijakunnan hyökkäys Käsnäselän ja Lemetin välisellä tiellä keskeytetään. Tässä talvisodan 14. päivä. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!